Paikasta saa ääntä.
Thank you.
ja mökkiin, mutta tosiaan Jammerviivalla näyttää tähän 8. jamiin toisessa erässä 17 minuuttia peliaikaa jäljellä. Uskaltaako sanoa tässä vaiheessa, mitä on vielä tapahtunut? Thank you.
Thank you.
Yeah, all that time out.
Tämmöinen peli sitten.
Kallio siirtyy 9 pisteen johtoon. Oli taas uskomattoman hienoa juontaa kanssasi.